2 metriä lisää on tullut miehen ennätykseen tällä kaudella. Se on nyt 89,22. Mutta tiukka paikka varmasti myös kreikkalaisille Koobos, tämä mahtavan ennätyksensä paransi 5 metriä omaa vanhaa ennätystään. Katsiudisin keihäs tulee pitkälle ja nyt tullaan jo sitten 87 metriin. Kyllä Katsiudis on kunnossa ja Juhannuksen kertoi. Sen heitti silloin todellakin sektorista ohi 90, 90-80 suurin piirtein oli tuo hänen heittonsa yli 90 metriä ja nyt tämä herättää kyllä yleisön täällä Spiridon Louis Olympiastadionilla. Katsiudis 86-64 on kakkostilaus. Hyvä kilpailu on tulossa keihäänheitossa ilman muuta. Ja kun yleisökin on tässä mukana, kun oma mies nousee kakkoseksi, niin eipä tämän parempaa tunnelmaa varmasti montaa kertaa näiden kisojen aikana täällä ollut. Ja nyt on selvää, että missään tapauksessa Antti Haapakoski ei pääse jatkoon. Heitot päättyvät tähän. Vielä on pontta Backlinkin kädessä ja nyt menee pitkälle, nyt menee sinne 87 metriin. Backli on viidentenä 84-74 ja nyt tulee parannusta. Ja Katsiudis 86-64, hän on kakkosena, mutta nyt voi olla Katsiudisin kakkospaikka uhattuna. Katsiudis pääsee vielä kerran heittämään, mutta kyynärpäätä siellä jo sprayattiin. 86-80, Steve Backli nousee kakkoseksi ja nyt Aatamin omena heilahtaa aika pahasti Katsiudisilla. Ja tässä sitten Etelä-Afrikan 21-vuotias Marius Corbett. Nyt lähtee keihäs hyvin kädestä ja menee pitkälle 88 metriin ainakin. Olipa veto. Nuori 196-senttinen 115-kiloinen Corbett vetäisee 88-40.